birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ร้องก่อนค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday. โอ้อุ๊ยเอลตัวนโอ้ยมาขึ้นมาไปมา Happy birthday. Happy birthday Michelle. Tätä kun mennään kynttilä pois, sä pääset syömään. Syömään, sä oot soita popsimaan. Syntymäpäivä. Michellen syntymäpäivä. Michelle täyttää 2 vuotta. 1, 2 vuotta Michelle. Michellellä on syntymäpäivä. Happy birthday. Mietitään tuota vähän sivuun. Vähän paremmin se tulee. Vau. Onko Michellellä syntymäpäivä? Syntymäpäivä. On, Michellellä on syntymäpäivä. Pus. Syntymäpäivä. No sun syntymäpäivä mun. Mä katson niitä kakkuja ja sit mä ajattelin, että miksi ostaa semmoista, mistä ei tiedä tykkää, kun sä näistä sä tykkäät varmasti. Niinkin osti kaikkea semmoista, mistä sä varmasti tykkäät. Michellellä on syntymäpäivä. Happy birthday to Michelle. Syntymäpäivä. Syntymäpäivä kynttilä tosin. Täälläkin on sulle kuule kaikkea kivaa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Katsotaan nuo kynttilät vähäksi aikaa tuohon. Täälläkin on semmoista, mistä sä kyllä tykkäät varmasti. Tykkäät aikaa. Mä luulen, että sä tykkäät. Siellä on suklaa. Vau! Oi! Se on vaak juu. Syntymäpäivä suklaa. Vau! Michellellä on syntymäpäivät. Mä tiedän, että löytyy sulle 2 munaa. Kun sä oot 2-vuotias ja 2 munkkia, kun sä oot 2-vuotias. Oli 2 kynttilää suklaata suussa. Michelle, bye bye กันลูก bye bye ทางนี้ค่ะ bye bye ทางนี้ bye bye ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยอุ้ยอุ้ยตาหวานด้วยค่ะตาหวานตาหวานทำไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยชื่นจุ๊บ